lähdetään siitä, että on hyvä kirves. Tämä on halkoman kirves, tarkoitettu tähän, että se on riittävän leveä, sopivan leveä, halkaisee hyvin, silmät suojattuna ja turvakengät jalassa, jos putoilee pölkky tai kirves, ettei tule vahinkoja. Sitten tämä halkoma pölkky täytyy olla riittävän korkea, että kun lyönti tulee täältä ja jos se menee vaikka ohi, niin se pysähtyy tähän alla olevaan pölkkyyn tämä kirves. Tässä on vieressä, jos lyödään näin matalalla ja kirves meneekin tästä sivuun ja jatkaa matkaansa, niin se tulee suoraan mahdollisesti jalkaan tai vielä pahempi, jos jalkojen väliin. Ja tästä otetaan tällainen koivu, missä on oksa. Yleensä oksainen puu on kaikista pahin halottava. Tässä on oksia tällä puolella, tällä puolella. Koivu halkee parhaiten, kun se lyödään oksien välistä. Terävä, sopiva lyönti. Näin, keskeltä halki. Sitten, jos on hyvä takka, mihin voidaan laittaa isoja puita, niin riittää, kun lyö neljään osaan. Mutta jos on esimerkiksi saunanpesä, voidaan lyödä moniin kappaleeseen. Ja sellainen sopivan mukava isku, ei liian kovaa tarvin lyödä, se halkee hyvin. Sitten kun jäljelle jää se oksanen puu, jätetään se oksa viimeiseksi. Nyt se on enää tässä oksa jäljellä. Ja sopivaa voiman käyttöä, niin opettajat viime aikoina, niin tästä näin lyödään, niin se menee halki. Tässä on tämmöinen vähän pienempi puu. Tätä ei tarvitse kirveen pudottaa täältä, niin se halkee. Ja moni tekee myös puita näin, että pitää toisella kädellä tästä kiinni ja toisella lyödä. Mutta en suosittele, mulla on vielä kaikki 5 sormea. Suurin piirtein tässä mittaisia haluan ja pitääkin. Niin ei pidetä sitä lyöntikohdalla kiinni. Lyödään sopivasti, niin se keritään ottaa vielä tuosta kiinni, että se ei putoo. Siinä oli oksa. Vähän voimaa lisää. Vielä vähän lisää. Ja sitten tässä on vielä tämmönen vähän isompi puu. Tässä ei ole oksia, tää on helppo lyödä. Siitä sopiva voimankäyttö alakuun. Noin. Oli siellä oksa sisällä, sillä se ei mennyt heti ensimmäisenä. Tästä sitten. Näin. Siinä on oksa, piilo oksa tuolla, lyödään ja oksa taas viimeiseksi.